Se on taas sen terveeksi kaikille. Ja toi vitun paska YouTube ei taaskaan perkele talannut noita helvetin videoita, niin mä sain taas vittu raivokohtauksen sen kanssa. Koht vittu lentää tää saatanan perhanan mikäli paskaränkälehtään koht seinää, jos se vielä yhdenkin hävittää. Sitä mä en todellakaan aio tehdä. Niin, jospa nyt päästäis taas toimintaan, ja jos tää hävittää tämänkin videon, niin mä teen näitä vaikka hitto koko loppupäivän, että mie saan tän videon tehtyä. Nyt mentäis suoraan asiaan. Elikkä videon aiheena on Pleikkari 4:lle tuleva anime, joku semmonen, missä on aseita ja miekkoja, ja Sword Art joku semmonen, kun muista sen nimen oikein. Ja mä sit varmaan sanon sen nimen oikein vasta siellä niissä itse kuvissa. Mä aion nimittäin tehdä tästä sellaisen, että mä laitan niihin kuviin sitten vaikka semmoisen pienen nauhoituspätkän, tässä ne kuvat siitä pelistä. Mulla alkaa kohta menee näiden vitun laitteiden kanssa oikeesti hermot, jos sanotaan suoraan. Tossa näitte mun tekstistä ihan samalla tavalla. Ei viittis raivota tänne YouTubeen. Ei. Näiden laitteiden kanssa on välillä niin helkutin vaikeita. Kuten varmaan näette hitto minun pääsilityksestä koko ajan. Ei hitto tätä elämää. Joo, mut mie lopettelen. Laittakaa tykkäystä, jatkakaa eteenpäin, laittakaa kommenttia, tilatkaa kanava, painakaa kelloa, kaikkia mahdollista. Se on moi! On muuten vähän lykyssä. Ihan sama. Se on taas se terveeksi kaikille. No niin, terve! Nyt tehdään Vili 69 kanssa videota. Tuolla näköjään menee tuo päivitys. Nyt Vilppuri. No. Vilppuri, toiselle kommentoijalle. Nyt puhutaan sellaisesta asiasta. Te varmaan ette ole huomannut, mutta minun kaverit on kyllä huomannut. Minulla on silmälasit taas tullut takaisin. Mä sain nää 2015 vuonna. Siinä on yksi huono puoli niissä silmälaseissa. Tää on nyt nopea kerronta. Silmälasit on ihan ärsyttäviä siinä vaiheessa, kun siellä peset esim. Kuumalla tai kylmällä vedellä sun silmälasit. Ahaa, ne menee huuruun ja sä saat 13 raivokohtaista, jos sulla ei hermo kestä. Joo, ja sitten Vili 69 kanssa ollaan oltu kavereita. Joku 7 vuotta. Ja tavattiin 2014 vuonna täällä Etelä-Karjalan seudulla varmaan sen jälkeen. Ja tää tulee nyt tuunattuna varmaan tonne YouTubeen. Mä aion varmaan tehdä sitten. Mä en nyt tee enää. Mä teen tästä lähtien vlogeja ton Vili 69 kanssa. Ja hänen kanavansa voi käydä katsomassa. Se on Vilifi nimellä ja samoin Vilifi nimellä myös tuolla Pleikkari 4:lla. Joo. Sieltä voi käydä katsomassa hänen YouTube-kanavalta, siis voi käydä katsomassa meidän kahden tekemä filmi. Siellä on vähän tunnettu vähän sitä. Ja sitten siellä ei ole enää yksityisenä kaikki videot ja kaikki nämä websitet sun kaikki asetukset sun muut. Niin mäkin varmaan aion itse asiassa Vili 69 kanssa tehdä vielä. Ja sitten videoita, niin laittakaa kommenttia. Mä oon nyt saanut sen masennuksen jo vähäksi aikaa pois, koska mä sain lisää masennusta, mutta sit siitä ei mennä sen eteenpäin. Niin mikä on Vili 69 suosikkiauto tai suosikkibändi? Kerro kahdesta asiasta yksi. Olisiko se tuo Iron Maiden? Iron Maideni. Se on aika hyvä. On. Minulla on taas sen Five Finger Death Punch. Se on aivan rockia. Ja sitten toinen mikä mulla on, niin on Amaranthe, kolmas on. Oho. Ja nyt tuli nykyään toi Nikke Ankran Rikkinäinen prinsessa. Se albumi. Siitä minä oon tykännyt siitä biisistä ihan älyttömästi. Miekin. Ja
Sitten lempiautoista on varmaan GTA 5 tuo yksi on ainakin Zentorno Santsesi pyöristä. Ja sitten onhan ne mönkkäritkin ihan kivoja, kunhan niillä ei vaan vedä sitten ihan nokkapystylintassa. Ja mikähän auto mulla olisi ollut vielä? No ne ainakin nyt on tällä hetkellä. Joo. Joo, mutta tämän enempää minulla ei ollut asiaa. Joo. Eikä Vili Kuusisilläkään. Ei ollut, ei. Juu. Okay. Laittakaa tykkäystä, jakakaa videota eteenpäin, laittakaa kaikki vipstaakkeet, mitä minä olen aina sanonut, että laittakaa. Ja sitten se opi moi! Se on morjens. Morkers, korjers. Kylläpä on aika outoa hytkymistä aloittaa video. Ja se on taas sen terveeksi kaikille. Nyt ensinnäkin mä kysyn tätä kaikilta katsojilta. Ai niin, aloitetaanpa uudestaan. Minä olen... Ei osaa enää. Se on taas sen terveeksi kaikille. Se on Johnny Rex 573 täällä taas. Hei! Ja sitä ei olla sitten taas huomattavaa. Sieltä on siis vähän aikaa kyllä tehty taas videota, koska mä ajattelin pitää pienen paussin loesen. Tubelis. Joten tää olisi kuulumiset kautta tarinanpoikainen vaikka. Ja sit keksin jotain siihen. Kirjoittelen vähän. Ja minulla olisi tossa vähän, Vilpuri laittoi mulle vähän aiheita. Mä varmaan laitan niihin sitten vastauksia tuossa seuraavassa videossa, minkä mä teen ehkä kohta. Kello on 18.09. Että aiko kiva pekulees. Nyt on aiko sitten tehdä videota. Juu, niinpä onkin. Tänään mä olin 7,5 tuntia ulkona. Ja siellä on miltei 30 astetta pakkasta. Plus tuuli. Ne molemmat yhteensä, se tuuli tuo jo 10 astetta pakkasta lisää. Ai perkuleskukkiva. Ai purkuleskukkiva. Mulla on nimittäin tylsää. Ihmettelen kyllä, mutta mulla on oikeasti tylsää. Kun mä en keksi mitään. Pitää vaan katsoa, että jos keksis jotain tänä iltana. Jotain semmoista hyvää perkules. Juupelis. Joo, mutta tarina lähtee tosiaan Tarina lähtee taas sellaisella, minä en saa mitään ulos suusta. Siis tarina lähtee siitä, kun me oltiin siskon kanssa, minun sisko oli vissi jotain 13 ja mä olin jotain 17. Ei kun hetkinen, mitä? Ei, hetkinen, ei kun sisko oli 11, mä olin 17, oisko? Jotain sinne suuntaan. Mutta me vielä katsottiin sitä silloin, oltiin yhdessä reissussa, niin katseltiin vaan sitä siellä. Sitten minä vaan huusin sieltä, kissan kinkkuja! No minä nyt kerron tämän tarinan teille. Elikkä me hypittiin siihen, minä kuvasin siinä samalla sillä meidän vanhalla puhelimella, vanhalla ränkällä perkeles. Juu, niin sitten minä huusin, kissan kinkkuja! Ei se nyt silleen hauskaa ole, mutta me naurettiin sille ihan älyttömästi. Siis kissan kinkkuja mie huusin. Syöks kissat kinkkuja? No kyllä sitä kissan ruokaa mussuttaa ja maitoa juopi, mutta kissan kinkkuja? What the hell I am thinking? Hitto, miekin vähän aikaa ihmettelin, kun me katsottiin sitä videota. Mä vaan olin siellä ylhäällä ja tuo sisko oli tuolla alhaalla. Niin, kissan kinkkuja! Mitä hittoa sä teet siellä? No katso tätä videoa, minkä sä silloin teit. Oi nakkimakkara, onko sit pakko muistuttaa? Joo, mutta se oli Johnny Rex 573 täällä taas. Ja laittakaa tykkäystä, kommenttia, jakakaa eteenpäin. Ja
terveisiä kaikille YouTubettajille. Minä olen ollut taas vain videon katseluideni lomassa pikkuisen tuossa noin niin. Tämän pitäisi olla 720-peinen. Ei ole 60 fps, koska huomaatte varmaan edelleenkin pikselimössömäistä kuvaa, mutta kyllä sen pitäisi siihen 720 riittää. Se on moi. Jee. Eiköhän aloiteta, katsojat. Ensimmäinen kysymys. Kyselette kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys tulee tässä. Mitä meinaat Erkki Kilpeläinen tehdä 1983 Hexan kanssa tulevaisuudessa? Laita alas kommenttia ja laittakaa ehdottomasti muutkin katsojat. Pistäkää kommenttia, jos huomaatte nimenne. Ja jos sanomme sen väärin, laittakaa tonne alas, että hei, sanoit sen väärin. Voitko sanoa sen oikein? Voitko sanoa sen toisella tavalla? Niin kuin monet sanoo minun nimen väärin. Okei, se on ihan semmonen ihan hyvä asia, koska sehän sanotaan yleensä väärin. Ja lempinimeni on siis YouTubessa Joni. Mutta toi oli se kysymys Hexan ja Erkin välillä. Ja mä en tiedä, onko Erkki vaihtanut nimensä. Tuossa YouTubessa siis. Seuraavaan kysymykseen. Elikkäs kaverini Elias. Mä meinaan ehkä siltä nyt kysyä, mitä meinaat tehdä tulevaisuudessa? Aiotko ostaa uusia pelejä? Mä nyt sanon 3 vaihtoehtoa. Aiot ostaa uusia pelejä, uudet kuulokkeet, mutta mikä se 3 sitten olisi? Minkä vaihtoehdon sä valitsit? Nämä 2 on ainakin nyt kysymys. Kuulokkeet tai uusia pelejä. 3. mihin keksi. No 2 kysymystä nyt on ainakin. Kuulokkeet ja jonkun pelin. Ja vastauksen voit jättää tonne descriptioniin. Ja jos et halua vastata, niin ei tarvitse. Se oli oikeasti vaan siis niinku, vaan kysymys, ai hitto miu korva, älä nyt rupee kitisemään. Seuraavaan kysymyksen, au. Armiida Keijukainen. Mikä on suosikki asiasi YouTubessa? Tai YouTubettamisessa, tai YouTubettajana olemisessa? Laita mulle descriptioniin 1 tai 2 vastausta. Jos haluat vastata, niin jos et halua vastata, niin älä vastaa. Se oli vain kysymys. Näihin kysymyksiin saa vastata, jos haluaa. Mä nyt jätän ne pois, keneltä mä oon kysynyt, silloin viime kerralla kysyin. Mutta nämä on nyt niitä kysymyksiä, mitä mä aion nyt Power Directorille tästä lähtien laittaa vaan pelkästään semmosia värikkäitä kuvia siihen. Ja laittaa sinne ne kysymykset silleen, että jos mä saisin ne silleen, että sit jos minä laitan siihen katkemiskohdalle, että jos minä saisin sen leikattua silleen, että mä saisin siihen laittaisin siihen nimen, että keneltä me ei kysy esim. No siltä, niitä, keneltä mä oon nyt kysynyt. Seuraavaan kysymykseen. Ja se kysymys tulee tässä. Mitä MR Terminator, mitä meinaat tehdä tupe-urallasi tulevaisuudessa, urallesi tulevaisuudessa? Ostat siihen uusia pelejä, vai aiotko sinä uudistaa esimerkiksi ton game setupisi, room tourisi, muutat siihen vai? No sitä muuttoa sun ei tarvitse kertoa, mutta siis näistä, että aiot sä jotain niinku pistää kondikseen. No, ja sitten se on vaihtoehtoinen, että jos haluat vastata, niin laita ton descriptioni edelleen, ja sieltä löytyy varmasti kaikki vastaukset, ketkä siis haluaa vastata. Ja mä en sitten noihin, ja tosiaan näihin ei tarvitse siis vastata. Seuraavaan kysymykseen, joka on viimeinen. Jertsu, en kerro hänen oikeaa nimeä, koska se paljastaa vähän liikaa. Jertsu, mitä meinaat tehdä, sanotaanko nyt näin, live-striimata? Mitä sinä live-striimaat muuta kuin sitä NHL 18 tulevaisuudessa? Koska okei, no, sullahan on vasta joku 5-7 katsoja. Se on ihan peukkun nostamista. Ja sinun kannattaisi ensinnäkin laittaa se ääni sinne YouTubeen ja silleen sitten, niinku, tää olisi niinku minun vinkit, että sit sä saisit niinku
sanottu, että laittakaa liikkeen ja jatkakaa videota eteenpäin ynnä muuta, niin mitä mennä sitten tehdä tulevaisuudessa, jos sulle on joku 30 katsojaa esim. Vaikka katsomaan sinne ja laittaa kommenttia, sillä laittaa ehdotuksia videoista, striimeistä. Ja sähän sanoit mulle sillä, että sä et laita videoita YouTubeen. Niin mulla vaan jäi tää vaan mietityttämään. Seuraavaan introon. Kiitos kun olette jaksaneet katsoa. Laittakaa liikkeä ja sitten laittakaa kommenttia ja kakaa eteenpäin videota, että muut näkevät, mikä tubettaja teillä on. Anteeksi tuo pamaus, mutta minä olen iloinen. Joo, enkä ole. No, mutta kuitenkin niin kiitos edellisistä kommenteista teille kaikille, ketkä kommentoitte viime kyssärit ja kysymykseen. Ja mä nyt saatan kuulostaa vähän siltä, että mulla olisi nuha, mutta mulla oikeasti on semmonen, että mä oon pikkusen kipeä. Mihin tää maailma on menossa? No mutta, se oli Johnny Rex 573 täällä taas. Se on morjesta, morjesta. Jee. Eiköhän aloiteta, katsojat. Ensimmäinen kysymys. Kysytään kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys tulee tässä. Mitä meinaat Erkki Kilpeläinen tehdä 1983 Heksan kanssa tulevaisuudessa? Laita alas kommenttia ja laittakaa ehdottomasti muutkin katsojat. Pistäkää kommenttia, jos huomaatte nimenne. Ja jos sanoin sen väärin, laittakaa tonne alas, että hei, sanoit sen väärin. Voitko sanoa sen oikein? Voitko sanoa sen toisella tavalla? Niin kun monet sanoo minun nimen väärin. Okei, se on ihan semmonen ihan hyvä asia, koska sehän sanotaan yleensä väärin. Ja lempin nimeni on siis YouTubessa Joni. Mutta toi oli se kysymys Heksan ja Erkin välillä. Ja mä en tiedä, onko Erkki vaihtanut nimensä. Tuossa YouTubessa siis. Seuraavaan kysymykseen. Elikkäs kaverini Elias. Mä meinaan ehkä siltä nyt kysyä, mitä meinaat tehdä tulevaisuudessa? Aiotko ostaa uusia pelejä? Mä nyt sanon 3 vaihtoehtoa. Aiot ostaa uusia pelejä, uudet kuulokkeet, mutta mikä se 3 sitten olisi? Minkä vaihtoehdon sä valitsit? Nämä 2 on ainakin nyt kysymys. Kuulokkeet tai uusia pelejä. 3 mihin keksi. No 2 kysymystä nyt on ainakin. Kuulokkeet ja jonkun pelin. Ja vastauksen voit jättää tonne descriptioniin. Ja jos et halua vastata, niin ei tarvitse. Se oli oikeasti vaan siis niinku, vaan kysymys. Ai hitto miu korva, älä nyt rupee kitisemään. Seuraavaan kysymyksen. Au. Armiida Keijukainen. Mikä on suosikki asiasi YouTubessa? Tai YouTubettamisessa tai YouTubettajana olemisessa? Laita mulle descriptioniin 1 tai 2 vastausta. Jos haluat vastata, niin jos et halua vastata, niin älä vastaa. Se oli vain kysymys. Näihin kysymyksiin saa vastata, jos haluaa. Mä nyt jätän ne pois, keneltä mä oon kysynyt, silloin viime kerralla kysyin. Mutta nämä on nyt niitä kysymyksiä, mitä mä aion nyt Power Directorilla tästä lähtien laittaa vaan pelkästään semmosia värikkäitä kuvia siihen. Ja laittaa sinne kysymykset silleen, jos mä saisin ne silleen. Että sit jos minä laitan siihen katkemiskohdalle, että jos minä saisin sen leikattua sille, että mä saisin siihen laittaisin siihen nimen, että keneltä me ei kysy esim. No niitä, keneltä mä oon nyt kysynyt. Seuraavaan kysymykseen. Ja se kysymys tulee tässä. Mitä MR Terminator, mitä meinaat tehdä tupe-urallasi tulevaisuudessa, urallesi tulevaisuudessa? Ostat se uusia pelejä, vai aiotko sinä uudistaa esimerkiksi ton game setupisi, room tourisi, muutat siihen vai? No sitä muuttoa sun ei tarvitse kertoa, mutta siis näistä, että aiot se jotain niinku pistää kondikseen. No, ja sitten se on vaihtoehtoinen, että jos haluat vastata, niin laita ton descriptioni edelleen, ja sieltä löytyy varmasti kaikki vastaukset, ketkä siis haluaa vastata. Ja mä en sitten noihin, ja tosiaan näihin ei tarvitse siis vastata. Seuraavaan kysymykseen, joka on viimeinen. Jertsu,
en kerro hänen oikeaa nimeä, koska se paljastaa vähän liikaa. Jertsu, mitä meinaat tehdä, sanotaanko nyt näin, live-striimata? Mitä sinä live-striimaat muuta kuin sitä NHL 18 tulevaisuudessa? Koska, no, sullahan on vasta joku 5-7 katsoja. Se on ihan peukkuun nostamista. Ja sinun kannattaisi ensinnäkin laittaa se ääni sinne YouTubeen ja silleen sitten, niinku, tämä olisi niinku minun vinkit, että sitten siellä saisi niinku sanottu, että laittakaa liikkeen ja jatkakaa videota eteenpäin ja ynnä muuta. Niin mitä mennä sitten tehdä tulevaisuudessa, jos sulle on joku 30 katsojaa esim. Vaikka katsomaan sinne ja laittaa kommentti, sillä laittaa ehdotuksia videoista, striimeistä. Ja sähän sanoit mulle silloin, että sä et laita videoita YouTubeen. Niin minulla vaan jäi tää vaan mietityttämään. Seuraavaan introon. Kiitos kun olette jaksaneet katsoa. Laittakaa liikkeä ja sitten laittakaa kommenttia ja kakaa eteenpäin videota, että muut näkevät, mikä tubettaja teillä on. Anteeksi jo tuo pamaus, mutta minä olen iloinen. Joo, enkä ole. No, mutta kuitenkin niin kiitos edellisistä kommenteista teille kaikille, ketkä kommentoitte viime kyssärit ja kysymykseen. Ja mä nyt saatan kuulostaa vähän siltä, että mulla olisi nuha, mutta mulla oikeasti on semmonen, että mä oon pikkusen kipeä. Mihin tää maailma on menossa? No mutta, se oli Johnny Rex 573 täällä taas. Se on morjesta, morjesta. Okei, ja se on taas terveeksi kaikille. Nyt mä haluan kertoa teille yhden asian, mutta mä nyt mietin sitä ensiksi, kun mä laitan tämän tauolle, niin tauon jälkeen saatte kuulla, että mitä tässä on kyseessä. Ja se on Johnny Rex 573 täällä taas, moro. Elikkä päivän aiheena Hearts of Iron 4 pelin arvostelu. Ja mä laitan tuohon descriptioniin, eli tuohon kuvia ja sitten arvostelun. Niin, ja ne kuvat saattaa sitten olla joko, siis mä etin sellaisia kuvia, mitkä on HD-kuvia, ai niin, ja jos sinne tulee jotain pikkukuvia, niin sitten antaa aivan freakessuja sama. Mutta kuitenkin, niin mennäänpä sitten arvostelun pariin. Moips! No niin, se on katsojat taas terveeksi taas kaikille ja nyt niin minä olen vähän miettinyt tässä erilaisia asioita. Ensinnäkin sitä, että kun minulla on nuo videot vähän mennyt päin honkia, niin jos minä enemmän näitä vlogifilmejä tekisin, niin mitä minulle kuuluu? Taas toi tosta pois. Niin ihan hyvää mulle kuuluu ja olen tässä tehnyt töitä ja pelannut Warframea ja tässä on ollut vähän liukasta keliä ja onko teidän mielestä muuten mitenkä toi liukas keli, niin onko se aika ärsyttävää? Laittakaa sinne alas kommenttia, niin meikäläinen lueskelee sit niitä. Janne pelaa. Herra Jumala, minkälaisen työn siellä sait mulle taas aikaiseksi. Siis mä jouduin käyttämään 2 päivää mun vapaa-ajasta, että mä saisin sun toiveen täytettyä. Mulla meni yksi projekti jopa epäonnistukin sen takia. Joo, mutta minä taidan laittaa näitä vähän valosammalla. Ja sit niinku jos mä pääsisin ulos vaikka kuvaamaan, niin mä voisin ulkona sit vaikka kuvata näitä videoita. Teidän tarvitsisi sitten sanoa, että miksi ei tule aina näitä vlogivideoita. No, kyllä niitä tulee, kunhan mä vaan saan joskus aikaiseksi niitä. Joo, ja ton pleikkarin kanssa on ollut vähän vaikeuksia, koska se rupesi kurttuilemaan yksi ilta ja mulla tuli sen kanssa rakekohtauksia ihan tarpeeksi, mutta elämä jatkuu siinä, minä se on. Se oli Johnny Rex 573 täällä taas, moro. Laittakaa tykkäystä videolle, jatkakaa eteenpäin, että muut näkevät tätä mukaan tubettaja teille tubettaa. Ja sitten se on moi. Okei, josko päästäis kysymyksiin. Elikkä kyssärit ja vastaukset on
Josko nyt päästäisiin taas asiaan. Elikkäs kahvia. Ja nyt aloitettaisiin oikeasti tämä videoiden teko. Elikkäs kyssärit ja vastaukset. Ensimmäinen kysymys. Juu, muuten katsojat semmonen hommeli. Jotkut ei ole siellä teidän päässä vastannut noihin minun kysymyksiin. Jos haluatte vastata, niin menkää niihin edellisiin kyssärit ja vastaukset videoihin. Niin please laittakaa kommenttia. Esim. MR Terminator, Tatu pelaa, Tinksu 97, niin kuin näitä, ja sitten Erkki ja Heksa. Niin oikeasti, voisitteko laittaa kommenttia, että jos niin kuin mä saisin sitten, niin kuin, että mikä on teidän mielipide. No. Olisi se ihan kiva, että jos saisi tänne enemmänkin kommentteja. Mä oon saanut maksimissaan 11-12 kommenttia. Että jos tulisi nyt joku, 16 kommenttia, sitten olisin tosi tyytyväinen. Seuraavaan kysymykseen. Jouni Mustonen. Et ole ehkä tubettaja, mutta kysyn sinulta yhden kysymyksen. Elikkä mitä aiot tehdä tulevaisuudessa, jos sinun telkkari menee rikki? Esim. Että jos sun telkkari menee rikki ja sä huomaat, oho, mulla ei ole telkkaria. Ja sit sä teet, mitä sä aiot tehdä niin sen jälkeen tulevaisuudessa? Niin, mitä sä aiot tehdä sen jälkeen tulevaisuudessa? Vastaappa tuonne descriptioniin, ja se olisi ihan suvaittavaa, että jos pliiskilti vastaisitte muutkin seuraavaan kysymykseen. Tinksu 97. Mikä sinun suosikki bändi on? Kerro tänne YouTubeen nyt ainakin. Laita kommenttia tuonne alas ja voit laittaa sinne, että ihan mikä bändi vaan, tai sitten joku solisti tai joku vastaava. Voit laittaa sinne kommenttia, ihan pistä vaan. Seuraavaan kysymykseen. Elias, mikä sinun suosikki tuossa Even Zombeissa on? Mikä sun suosikki? Onko sulla joku bossi tai joku tietty zombi? Tai no ne normizombit ei ole kyllä ihan minun suosikkeja, mutta mitkä zombit on sinun suosikkeja? Ja sitten niin tämä on ainakin tämä minun kysymys. Seuraavaan introon. Okei, katsojat, se video oli tässä. Tässä oli tämänkertaiset kysymykset. Jos ette saaneet selvyyttä, niin laittakaa kommenttia, niin minä kysyn, ja meillä helpotan sitä kysymystä sitten. Ja vois niitä ne vähän paremmatkin tubettajat sieltä, heksatinksut ja kaikki nämä tubettajat, mitä minä katon, niin Se oli Johnny Rex 573 täällä taas. Ai niin, itse asiassa yksi kysymys. Mitä meinaat, Jertsu, mitä meinaat tehdä tuossa muutakin kuin pelata 3 peliä? Warframe, Life is Strange ja NHL 18. Laita sinne kommenttia alas, niin minä lueskelen niitä sit sieltä. Nyt mennään oikeasti siihen introon, hitto me on sekaisin. Okei, ja se on Johnny Rex 570 täällä taas morjesta. Ja tää on vähän sekavaa, koska mutta laittakaa tykkäystä, laittakaa videota eteenpäin, että tietävät, että kuka tämä tubettaja on vaikka Facebook-sivuillenne tai tonne Instagramiin tai minne te nyt haluatte, niin tänne tulisi uusia katsojia sitten, niin sieltä näkisi, että minkälainen tubettaja täällä on. Ja etsin suomalaisia kommentoijia, enkä englanninkielisiä. No se onpi move Okei, ja se on taas sen terveeksi kaikille. Ja nytten moi. Ja nyt siinä on mun kahvinkeitin. Tässä on niinku tää minun keittiö kokonaisosakseen. Siinä on nyt riisimuroja, suodatinpusseja, eli kauppakassivideo, oivariini, juusto, jahtimakkara, keittojuurekset, nakit, nää 2
ja toi tulevat, eli siis tuolla on potut, perunat, ja nää tulee siis ja maitoa 2 purkkia, sinappia, joo, ja mehu, niin kuin tosta näette. Joo, mutta meikä nyt teki tämmösen pikaisen kauppakassivideon. Mä varmaan jatkan tätä kohta sit, kun mä oon käynyt jossain erässä. Moi! No, mennään nyt sinne. Sitten menne mehu tuonne, ehehehe. Pam, oikein pamahti. Pam, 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 Pamela pamahti sinne jo, pam, param. Ja sitten kappaseen tämä herra mööpelis. Noin. Sitten tämä menee tonne noin. Nämä kanssa menevät tänne näin, koska pidän niitä yleensä täällä. Ja sitten vanhat kunnon peetuunat. Sitten vielä nakkilooset. Ja sitten vielä kokkilooset. Tältäpä se näyttääpi. Jehehehe näyttääpi. Älä näyttääpi. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Pam pam. Minäpä olen tehnyt kauppakassivideon. Se onpi Johnny Rexi täällä. Se onpi. Moi. Moi. Elikkäs Fortniteissa on hyvä puoli, olisiko ollut se, että toi pisteethän siis se tieri ja sitten se levuli. Mä olin ensin 12 lepane. Mä sain 1 tapon. Ja tapot, niistä siellä saat ihan älyttömästi sitä experience pointseja. Anteeksi, mie tässä vaan pleikkaria kokeilen, että se toimii. Noin. Niin Tykkään kyllä Fortniteista, ja Fortniteissa on se, että 100 pelaajaa aloittaa aluksi. Eli kaikki vastaan kaikki, 100 pelaajaa yhdessä mapissa. Siellä on pointteja, vaikka minkä nimisiä. Mä en kaikkia tunnista, nämä minun kaverit kyllä siellä striimissä tunnistaa. Mutta mä sain tosiaan tänään ensimmäisen Victory Battle nimittäin siinä. Ja olen niin kiitollinen siitä, että se tuli. Että jos olisi hyviä puolia, huonoja puolia mä en tähän keksi mitään, mutta hyvät puolet, experience pointsien saaminen on ihan upeaa. Ja sitten 60 fps toimii, ja sitten saattaa välillä lakaa ja pukaa, mutta se ei haittaa mitään. Tosi hyvä peli. Ehdotan lataamaan, jos sinulla on PlayStation 4. Lataa Fortnite, se on tosi hyvä. Niin, ja ne, ketkä ei halua ladata, niin eivät sitten lataa. Niinhän se on. Tämä oli tässä tämä video. Kiitos kun katsoitte, laittakaa sinne tykkäystä videolle ja sun muuta munaskuukkelia. Se on moi! Moi, se on Johnny Rex 573 täällä taas. Moro! Joo, Elikkä kyssärit ja vastaukset olisi taas kyseessä. Ja nyt kysytään taas tällä kertaa 3 kysymystä. Ja siellähän on tullut siis ihan muutama katsoja lisää. Ja tätä on varmaan sitten odotettu ihan järjettömän pitkä aikaa. Kyssäreitä ja vastauksia. Ensimmäiseen kysymykseen, pam pam, pam pam. Vilppuri. Eli nyt tässä tulee se kysymys. Eli Vilppuri, mitä tykkäät minun omista mitä kuuluu filmeistä? Voit laittaa tonne descriptioniin vastauksen, että missä vaiheessa olet tilannut kanavani. Ja muutkin katsojat, jos haluatte tilata kanavani, niin tilatkaa ihmeessä. Mä haluan tehdä lisää. Seuraavaan kysymyskeen. Moi! Kysymys tulee tässä. Erkki Kilpeläinen.
mitä tuoteesittelyä sinä et ole vielä tehnyt? Niin, koska viimeksi tein hänen kanssaan striimin, niin kysyn häneltä nyt siihen tuoteesittelyyn liittyen, mistä et ole vielä tehnyt tuoteesittelyjä. 2 vaihtoehtoa. Voitko laittaa tuonne kommenttiin, että mitä et ole vielä laittanut, ja mikä olisi sulla vaihtoehdoissa. Ja 2, et voi, sit ottaa ollenkaan kommenttia. Mie kyllä otan sen sitten, ja mie voi kyllä sit kysyä sinulta ihan naamatusta, että hei, Erkki Kilpeläinen, että voisitko sanoa minulle sen? No, jos hän haluaa. Seuraavaan kysymyskeen. Kysymys tulee tässä. Miika pelaa. Mitä videoita sinä meinaat tehdä? Mitä videopelejä sä meinaat ostaa siihen sun Pleikkari 4, jos sulla on PlayStation 4? Ja mitä muita pelejä sä haluat sit siihen ostaa PlayStation Storesta tai kaupasta? Laita mulle tonne descriptioniin kommenttia. Sinne voi laittaa ja sitten tykkäyksiä tähän videolle. Please 12 tykkäystä. Pistäkää tykkäystä. Siis niin paljon tykkäystä kun vaan saatte jyystettyä. 12 tykkäystä katsojat. Please laittakaa. Se olisi tosi iso plussa. Seuraavaan osioon. Elikkäs tämä kyssärit ja vastaukset oli tässä. Laittakaa kaikki vastauksenne ja kysymyksenne tonne descriptioniin. Ja sillä aikaa minä uppaan ja editoin ja uppaan tämän videon YouTubehen. Ja silloin työ saatte latoa. Ja laittakaa tosiaan 12 tykkäystä. 12 tykkäystä olisi mun oma ennätykseni verkedes pam. Ja niin. Ja erittäin hyvä semmoinen ennätys jos olisi, niin 60 tykkäystä. Mutta sit kun ei oikein yllä sinne asti, joku 4-3 tykkäystä. Joku 12 tykkäystä varmaan. Joo, mutta se on Johnny Rex 573. Täällä se on. Moi. Okei, ja se on taas sen terveeksi kaikille. Se on Johnny Rex 573, täällä taas moro. Ja nyt mä kerron teille ensimmäisestä. Mä haluaisin kertoa teille tästä Tupe-kurssista. Tupe-kurssilla tehdään siis niinku, oiskohan, siis niinku tubettamiseen ja tubevideoiden editoimiseen niihin liittyviä kysymyksiä, videoita, sitten tabletilla kaikenlaisia niinku projekteja, ääniharjoittelua. Ja sitten niinku, jos on oma YouTube-kanava, niin voi sinne tehdä. Ottakapa hetki. Ja Jaakkimon opisto, tai siis tää Tupe-kurssi, niin tubettaminen on minun lempiaiheeni, mitä maailmassa voi olla. Ja työ voitte sitten niinku perustaa myös sitä. Tai siis niinku mä en tarkoita, että työ aloittaa sitten YouTubettamista, vaan siis niinku työ voi sitten niinku sanoa siihen juuta tai jaata. Laittamalla peukkua ylös ja laittamalla kommenttia tuonne descriptioniin, mitä olette mieltä tosta Tupe-kurssista. Joo, niin tänne enempää mulla ei asiaa ollut. Tämän minä halusin tehdä tonne ihan muuten vaan tällaisen videon ja kokeilla, että jos se voisi laittaa YouTubeenkin. Ei mulla muuta, se oli Johnny Rex 503. Täällä taas se on moi. Laittakaa kaikki jutut, se on moi. Okei, ja se on taas se terveeksi kaikille. Ja se on Johnny Rex 573 täällä taas, eiku siis John Rex God täällä taas moro. Ja niin, mitäpäs teille kaikille katsojille kuuluu? Minä vähän mietiskelin tuossa, että siellähän alkaa olemaan pikkusen niinku, sanotaanko jo kelejä.
kun tuoltakin voi nähdä. Ja minä ihmettelen, että mitä Halavatu 16. Mä yritin tänään avata MTVn sitä sivustoa. Ja kappas kummaa. Eivät päästäneet minua sisään. Mä yritin tapella sinne sisään. Useita kertoja. Raivokohtauksien päästä meni moti. Että MTV3 olet juuri nytten silleen, että mä en ainakaan 3 kuukauden teidän videoita kattele. Se on ihan päivänselvä homma. Ja sitten toiseen asiaan. Niin mitäs teille kuuluu? Minulle kuuluu ihan hyvää. Ja tässä on vaan ollut vähän sille, että mä varmaan huomenna saan sitten sen plusjäsenyyden, mitä minun isäni lupas. Niin ehkä pääsen sitten pelaamaan IVtä ja taas näitä muita sotapelejä niin netissä, jos minä vaikka saisin tehtyä sitten videotakin tonne YouTuben puolelle. Mä yritin jo tehdä, mutta se menee kyllä niin huonosti se meikän pelaaminen, että ei kauhean hyvin. Mut pottisodassa se menee ihan, sanotaanko okosti. Sanotaanko ne niin, että silleen perkeleessä. Ja Miulla on ollut nyt tässä vähän ollut vähän muutakin tekemistä ja mä en ole taas vähän aikaa tehnyt vlogivideoita, eikä niitä aina viitti tehdäkään. Kyllä tulisi muuten hyvin noita aiheitakin, mutta kun ei ole nyt ollut aihetta oikein yhtään moista. Ei ole ollut yhtään aihetta siis. Ja sitten ne tarinavideot, tai mitkä ne on, ne tarinavideot on jäänyt vähän vähemmäksi. Mutta no minun mielestä, mitä työ haluaisitte, että tälle kesälle saisi ensinnäkin, jos teillä on jotain miettiä, jotain haluatte YouTubeen kirjoitella, niin mitä työ haluaisitte, mitä työ odotatte ensi kesältä? Mie ootan ensinnäkin auringonpaistetta, liki 20 astetta lämmintä. Se olisi ihan fine. No, onhan se aika kuuma, mutta siltikin olisi sen ne lämpimämmät kelit olisi ihan pirun hyvä. Ja auringonpaistetta enemmän kuin sadetta. Saa sitä sadettakin kyllä näkyä, mutta ei ihan joka kerta. Et ei ihan koko kesää niin kuin tuulisena ja sateisena, kun ei lempatti soikoo. Vasta tottunut tuohon talven rientoihin, niin nyt taas tullaan tähän kesän rientoihin, niin sen jälkeen alkaa taas sitten tämä mopolla rällääminen tulemaan aika ilmi. Kuuluu vaan. Ja ajattelin, kun minä eilen viikonloppuna pelasin Troveen, niin minä ajattelin, mitäköhän tällä kertaa. Ja sitten yksi minun kaveri tuossa sanoi siinä ryhmässä, että hän kuulemma meni kaiketi siitä yhdestä paikasta. Tiedätte varmaan sen Mansikkalan koulun ja sen niin 2 koulun välistä kuulemma on vissiin mennyt kaiketi. Ja se on kaiketi nähnyt minut. I don't know. Mutta Tompa XZ, jos muistat tämän, niin sä oot kuulemma näin mut siinä. Ja sä oot itse asiassa tarvittu mun yksi katsojistakin. Niin Ei tämän enempää. Se oli John Rex Cod täällä taas. Laittakaa tykkäystä, jakakaa eteenpäin videota, eli jaa näppäintä, ja sitten laittakaa Facebookiin omalle sivullenne, ja sitten Instagramiin voitte laittaa, että kuka tubettaja täällä on, ja sitten ei se kummempaa, se on perkuliääni tällä taas, se on John Rex Cod, se on moi. Hiihelsami, kokeillaan, että jos saataisiin jotain pientä kalaa tästä näin Katsotaan. Kanto pappels. Täällä täällä.
mitäs nyt? Okei, no se on ihan ok. Mennään katsoo kaikki häikyttöistä. Joo, ne on häipynyt. Oho, jakka, kyllä se taas lyhyeksi pistät. Joo, tällaiseksi tää minun huone on nyt sitten mennyt. Siinä on vielä tiskitkin hoitamatta ja siellä on tommonen tämmönenkin vuori löytyy. Ja tuolla on tollanen kelisaakeli. Ai helvetti kun kivaa! Siinä on minun PlayStation. Siinä on minun 2 ohjainta, kuulokkeet, ohjaimet. Ja tän näköinen tää minun telkkariohjain on. Ja tästä päästäkin on juman kautta lähtenyt tää tuppi. Ai. Mutta mä saan sen paikalle. Ja seuraavaan videoon. Se on moi. Se on taas sen terveeksi kaikille. Ja taas. Mä nyt kerron teille ensinnäkin kuulumiset. Ja miksi videokuvani on 480p, vaikka sen pitäisi olla 720p perekeles. Koska mä en saa etukameralla mitään kuvattua 7 megasella netillä. Ja mä joudun tekemään sen etukameralla, mikä onkin 480p ja pikselimössökuva. Se on syy. Ja mulla on varmaankin tässä videolla, jos mä saan jostain sen peukkuturpa kiinni. Samoin sinä, niin kuin näette tosta, varmaan. Ja tosta, ottakaas, jos mä saisin sen jotenkin tuolla siitä pikkusen näkyy tuossa päässä, niin siinä on mulla, mä tänään viilsin työmaalla itseäni, siis tuolla peukulla sormeen. Se on, molemmat on aika kivulia tällä hetkellä. Mutta semmoista videota meinasi, että no, ensinnäkin minulle minulle kuuluu hyvää, erittäin mukavata. Niin, ja huoneeseeni on tullut pikkuinen muutos. Ottakaa hetki, kun mä saan ton. Elikkä tämän näköinen, anteeksi toi valo on tossa. Tuon näköinen, koska mä oon etukameralla. Ja mulla on sitten tuolla, ootas jos mä nyt pääsisin menemään taaksepäin. Tämmöinen pikkunen laite täällä, hetkinen tossa. Siinä lukee Kill em all, I know motherfuckelsonit. Ja semmonen semmoinen jutskaputskanen. Tonne. Ei. No. Anti olla mossi mulla. Sitten laitetaan tosta noin. Oho. Ai niin. Ja sitten Google Play-kaupasta. Kun mä oon justiinsa latasin ton Legendin Santtu Plays nimiseltä kaverilta. Mä laitan sen varmaan tohon Desecrepisoniin sen jätkän kanavan. Niin käykää tilaamassa. Se on se on hyvä tubettaja. Se laittaa pelivideoita ja kaikkea krääsää sinne. Mutta käykää katsomassa se, että vissiinkin se neuvoo, miten se klippi tehdään. Minulle tulee klippi olemaan molemmilla kanavilla. Siinä lukee mun oma YouTube-nimeni. Ja se on semmonen joku 4 sekunnin. Että sitten se video vaan siitä vaan alakaapi. Alakaapi. Olokaapi. Juu. Mutta tosiaan, ja sitten tänään töissä me ihmettelin,
Ei hitto, minä höyrysin siitä vähän liikaa silloin töissä. Kun mä olin justiinsa työmaalla, me tehtiin ihan rauhassa hommia. Minä vaan siellä niinku, niin sanotusti niinku hölmösähelsin. Ei herra jumala. Ja sitten kun päästiin ihan sinne originaaliselle työmaalle, missä me ollaan oltu mitä nakkimakkara, munakoisokokkia. Mutta kuitenkin niin siinä minä puhuin termospullosta, niin tulikin vahingossa termostaatti suusta. Ei juman kautta. Siis minä sanoin termostaatti, vaikka piti sanoa termospullo. Minä vähän kahden tuon työpomon ja yhden kaverin kanssa tuossa vaan nauret. Vähän hymyiltiin, sitten ei juman kautta, minulla taas lakaa niin kivasti. Mitäs? Onks teillä muuten nyt mä voisin laittaa tähän teille pienen kysymyksen. Jos työ haluatte tehdä mun kanssa videota, jos työ haluatte aloittaa tupaamisen, niin minä voin ehkä sitten laittaa teille jotain vinkkejä. Ja Janne pelaa. Mä en aio katsoa sun kanavalta yhtään videota, jos siellä laitat sinne vaan kilon sontaa. Ihan vain nyt, jos sanon näin tosissani, jos siellä soot enää siellä kanavalla. Ja Armida Keijukaisen kanssa naurettiin eilen tolle, saakatti soikoo tolle, kun perskatti vielä nauroin sille yhdelle videolle. Oikein vittu semmonen juman kautta koko minun ikkunat helähti, kun perkale se rysäänti sieltä. Hitto se pamautti sellaisen lörö, hitto viekä. Ei hitto viekö. Armida Keijukaisen kanssa naurettiin sitä älyttömästi. Me ollaan oikeasti sen kanssa oltu vissiin 12 vuotta kavereita. Vastussa yhdessä entisessä Trove-striimissä tuli katsottua se. Onhan tässä muutakin ollut. Itse asiassa sohva on edelleen nyt jo kunnossa. Ja sain Vili 69, sain Pleikkari 3 lainaksi. Ja sitten joo, perus Joni. Sähläriä unohtelija niin kuin yleensä. Vanha oma itsensä. No joo, mutta tämän enempää minulla ei ole. Mä halusin vain sanoa kuulumisia vähän enemmän, jos nämä ei mene sinne salaisiin juttuihin. Toivottavasti ei. Mä muuten saan sanomiset siitä. Mutta niin. Laittakaa kommenttia, laittakaa likeä. Ja viime streamille Infinite Warfare live-streamille 6 tykkäystä ja 2 dislikeä. Kelpaa. Aivan mahtavasti kelpaa. Olihan siellä mitään 10 kommenttia puhki. Kelpaa. Joo, tämä oli varmaan tässä. Jakakaa videota, painakaa tilausnäppäintä, painakaa kelloa, jos haluatte ilmoitukset ja se on Pimoves. Hello! Hello! Tässä on kaverini Vili 69 Joo. ja käyttäjänimi on Pleikkarilla Vilifi. Minä olen Johnny Rex 573 ja äsken pelasimme VV2 zombieta ja se on tuossa uppautumassa. Ja minä opetan nyt Vilifille vähän ensinnäkin YouTuben saloja. Hänellä on vasta 6 tilaajaa, kuten varmaan olette kanavasta huomannut. Mutta mä aion ehkä ottaa tosta setupista kuvan, missä hän näyttää peukkua, ja sitten pistää sen siihen hänen kanavalle, että sitten sä saatte sinne jotain pientä edes, kuka tää jätkä on. Hän on tämän näköinen, sano moi. Moro. Nyt puhu niille sun katsojille. Puhu silleen, että laittakaa kommenttia, laittakaa eteenpäin videota, ja sun pitää niinku supportaa sun kanavaasi. Okei. Okay. Ja minä olen se kaveri, mistä Vili on puhunut. Vili 69 siis. Joo, niin mistä sä haluaisit nyt Vili sitten puhua? Mistä minä haluaisin puhua? Niin, oot sä miettinyt mitä aihetta siihen, mistä sä haluaisit puhua? Esim. Vaikka, että kutsukaa kaveriksi pleikkarilla tai Niin. tilatkaa kanavani tai... Niin, tilatkaa kanavaa ja pyytäkää kaveriksi pleikkarille ja
Joo, ja mullekin saa kyllä pyytää kaveriksi, mutta Joo. mulla on sitten se, että mulla on varmaan joku 7 megaa lähtee vaan netistä pelkästään Niin. tehoja, ja mie en saa oikein mitään sillä oikein tehty, niin mie lopetin Pleikkarin 4 pelaamisen, mutta saatan mie välillä kavereiden luona kyllä pelata, mutta sitten en tälleen miten sen sanoisi, siis omassa kotona. Niin. Joo, eli käykää tilamassa Vilifin kanava, kuten tämä kanava on, ja käykää tilamassa mun 2 kanavaa, Heijansku ja Johnny Rex 573. Kyllä. Ja voisiko sanoa jotain vähän härskistä? No mitä? Salute, motherfuckers! Sano vaan. Salute, motherfuckers! Salute, motherfuckers. Se on taas sen terveeksi kaikille. Joo, terve. Ja nyt pölistää vähän ton Vili 69 kanssa. Mä laitan hänen... Ei kun hetki. Se on taas sen terveeksi kaikille. Ja nyt kuulumiset 4 päivään 23 tuntiin. Niin edellinen striimi meni pilalle. Aion varmaan poistaa sen ennen tätä videota, että se meni ihan pilolle koko striimi. Ja mä aion varmaan tehdä Warframeista videoita, jos mä saan ne onnistumaan. Viimeksi sain voiton ja 1 häviön. Ja siitä mulla onkin teille asiaa. Mitä pelejä ja mitä sarjoja työ haluatte lisää? Kautta mitä työ haluatte, että mä jatkan? Trove-live-lähetykset se on loppu. Turtles-videoitakaan ei enää tule, koska ne hoippuu tekijäoikeuslain, oli mikä kanava hyvänsä. Ja haluatteko työ lisää Warframea? Siellä on nyt ollut 16 näyttökertaa siinä mun edellisessä striimissä Warframeista. Vai haluatteko työ Warframea ollenkaan, vai haluatteko työ sitä striimissä? Miten pitkä se on? Ja haluatteko työ sitä sit niinku jaksoina, vai laittakaa sinne kommenttia sinne alaspäin. Ja minä sitten laitan sinne koitan saada noita mun kanavan, siis Twitch-kanavan ohjeloesia sinne ja niin, ja mitäs mulle, ihan perusta. Rupesin yhden kaverin kanssa tutustuin pariin kaveriin tuossa tänään ja eilen tutustuin yhteen kaveriin ja tänään taas toiseen tuossa pleikkarilla. Joiden nimiä en mainitse, en edelleenkään mainitse, ne on vaan kavereita. Ja siis harjoittelen vasta sitä Warframea itsekin. Mulla on siinä nyt, mä en tiedä niiden nimiä, ne aseiden nimet on mulla niin outoja. Strungi, se voi olla one-shotteri-halli, kun mä sain sillä edellisen videon, mikä olisi tullut YouTubeen eilen, mutta ei, kello oli niin paljon. Niin mä sain sillä headsotin 1 sotista. Se on tosi tappava se haulikko. Vili 69, jos näet tämän videon, niin hitto, käytä strungia. Se on ihan saatanan OP, kun sä vaan saat siihen oikeassa syklissä sitä damakea. Mut siinä vaan kestää ihan hito pitkään ladattaessa. Että Assault Rifle olisi varmaan sitten jonkun kärsivällisemmän vaihtoehto. Anteeksi, minun käsi taas lakaa jotenkin. Siis mulla on tässä kohdassa tuntuu siltä, kuin olisi elohiiri. Ja sen takia tämmönen nykäsy. Ei, mä en aio nykäsyä ottaa vastaan. Ja mitäs muuta. Kyssärit ja kysymykset jatkuu. Ja sitten jos mä saisin vielä striimiä tehtyä tänään 6 aikaa, niin katsojat pääsisivät sitten mukaan pelaamaan, jos haluavat pelata minun kanssani Warframea. Käsi. Onko se ihan pakko lakaa just nyt, kun mä teen videoita? Kidding me. Mä en haluaisi, että tää mun käsi vispaa. Se tässä on se paha puoli. Juu, mutta ja haluatteko jotain uusia sarjoja? Mä teen jotain room touria. Tästä lähtien vähän enemmän, mitä mulle on tullut kotiin uutta, minkä näköinen minun koti on nykyään. Tai sitten niin kuin päivittäisin. Ja sitten niin kuin jotain kauppakassivideoita esimerkiksi. No oikeastaan mä en voi niitä oikein tehdä.
Se on sinänsä paha puoli, kun mä en voi oikein tehdä. Ja mä en tiedä sitten hyväksyykö porukka sitten kauppakassivideoita, koska ne on oikeasti, ne on siis niinku aika suosittuja nykyäänkin. Ja sitten mä voisin ehkä tehdä, katsotaan nyt, mitä mä keksin. Ja sitten minulla on 3. kanava löytyy tuolta. Mä laitan sen varmaan tuohon descriptioniin ennen kuin mä lataan tämän videon YouTubeen. Ja tää on tosiaan kuulumiset plus muuta. Jepe. Osakaski. Joo, mutta mä laitan sinne descriptioniin niitä jutskiputskia ja sitten äpä se enempää. Se ompi Moveskanen. Pom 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 poveska. Eikö siis laittakaa tykkäystä, kommenttia ja koko videota eteenpäin. Käykää katsomassa minun Twitch-kanavani. Instagramista minut löytää Deimosas El Lopos nimellä. Ja sitten niin. Ja sitten täältä YouTubesta löydätte tuolla nimellä, mikä mulla tuossa descriptionissa tosiaan lukee, Johnny Rex 573. Ja sillä sit löytää. Juu, se on Moveskanen pompidin pimpidin pudupudupum. Okei, se on taas sen terveeksi kaikille. Kello on 18.06. Laittaisin kohta pleikkarin auki ja rupeisin tekemään striimiä. Mutta teidän tehtävä sitten, jos te tuutte striimiin, ja mulla on ääni on silleen, että se on myöhässä, niin mä joudun ehkä tekemään silleen, että mä joudun lopettaa striimaamisen. No, mutta minä kuitenkin aloitan striimin, niin testataan sitä, että toimiiko se. Minä toivoisin katsoa, että työ tulisitte mukaan ja tekisitte oman näkemyksenne sitä, koska minä huomasin vasta nyt, että miten paska se striimi on. Anteeksi kirosanani, mutta ihan oikeasti, se on paska. 25 näyttökertaa, siinä on ollut kerran silleen, että siinä on ollut ihan pirun hyvin näyttökertoja, koska se on onnistunut se kuva. Mutta niin, tuo minun netti sitten niin rupesi kivasti niin kurttuilemaan tuossa, niin se on ihan kuin pikselimössöstä se kuva. Ja minä yrittäisin itsekin justiinsa silleen, että se ei olisi pikselimössöstä. No, kohta nähdään. Moi! Ja mitäpä säijää? Joo, kato. Meikä peli tuolla tulossa himaan. 39 € löydettävänä nuorekasta. Eikä lähdetään paikalle. Yeah, woohoo. Pääsee vähän istua sen tuolen päällä, kun sängyn päällä on ollut aina istunut. Juu. Se on siellä laatikon sisällä. Ja mitenpäs pelattaisitko tänään jotain pelejä yhdessä? Ennen kuin lähdet töihin, 2 päivää töihin. Pelittömät päivät sulla tulossa. Mitäs pelattais? Esimerkiksi orkkia. Mitä sinä haluat? Sinulla on valta siinä. Moikka moi! Moro jätkä, mitä ei jää? Terveisiä tätä Riikan vasta Raakavennolan puolelta. Onnea iltaan peliin. Saipa tepsi tänä illalla. Me voitetaan. Aina yksi. Voittako, meille tulee voitto kotiin. Seikata, paras peli voittako, joku voittaa. Moro jätkä. Mä juttelin äsken Tatun kanssa. Sillä oli alkamuri rähtänyt niin. Sillä hän viettää joulun vaan mutsin kanssa. Mitä me voidaan sen kanssa tehdä, kun meikä lähtee itse illaksi pois? Niin, mulla on hyvät uutiset, mä sain kämpän. Mutta mä en oo ehkä tammikuussa pelaamassa. Se siirtyy tonne ehkä niin kauas, eli helmikuuhun. Mä ehkä voisin laittaa ton plusjäsenyyden valmiiksi tohon kiinni. Mä en tiedä vielä, se menee ehkä tonne tammikuun puolelle, koska mä joudun ehkä odottaa kuukauden, kun joku asuu jäsi helmikuuhun toiseen asti, niin kuin ensimmäisen. Niin mä tuun helmikuusta taas vähän ryhdillä taas takaisin. Mä pidän 2 kuukautta taukoa nyt YouTubesta. Siitä ehkä puhelimesta mä voisin pelata. Niin mun mielestä
Jätkä, jutella taas. Mun puolesta se on hyvä joulu sulle sinne Imatralle, niin jutellaan taas. Jos sulla on joku hätä, niin mä oon aina puhelimen päässä. Juu, moi! Terve ystäväiseni. Mä just kävin tossa äitin luona vähän syömässä kun menossa sinne itse koko päivänä. Niin. Minä tulen pelaamaan pleikkarille sen ajan. Mutta noin. Juu, mä joudun ottaa valoissa. Niin. Mitäpä sinne? Tää juniori tuli vaan vähän liian myöhään, koska mä tein yhden striimin just äsken. En mä joutuisi olla publikissa vähän aikaa ja sen jälkeen mä joutuisin lähteä sieltä pois. Niin. Mitäs olisi tänään pleikkaria päivä tänään? Ystävää rakkaani. Niinku kaverikeskuudessa, mut ei niinku parisuudessa ja lälälälä. En oo mikään hei. En ole miesten kanssa asioissa, mutta olen kavereiden kanssa. Mutta mä oon naisten mies kanssa tekemisissä. Juu, tuutko sä mun kanssa ja mä otan ehkä juniorin kiinni, jos mä saan sen. Juu, moi! Janne, mulla tuli ihan niinku pää ja niinku lähti ajatukset. En mä voi tänään koko ajan pelata. Mun pitää vähentää pelaamista. Mä aamulla ennen 4 vähän aikaa pelannut ja kaikenlaista. Niin, mä joudun nyt lopettaa aikaisemmin. Kun mä menen duuniin! Sen takia mä joudun lopettaa. Ja pitää mennä 9 nukkumaan, herää 5 aamulla. Ja katso vähän leffoja aamulla. Juu. Se on moro. Moro jätkä. Juu, toi meidän kaveri, joka oli äsken meidän kanssa juttelimme, se soitti mulle tossa vähän aikaa sitten. Niin. Se kysys vaan multa asioita. Onks mä vittu onlineissa vittu? Mä onkin. Joo, se vittu koira haukkos vittu. Sillä on 2 koiraa. Toinen on nuorempi, toinen vanhempi koira. Juu. Mä voin laittaa sulle sen kaverijutun. Niin se pystyy tekemään siitä. Juu. Moi. Moro ystävä. Juu. Ei tarvinnut kohta niin pitkään kun sä kuvitteletkaan. Mä muuten sain sen upit valmiiksi. Huomenna pääsee vittu sen kasinon tehtävän röstöretkelle menemään. Juu, pakko vähän huilata loppuillaan vittu. Vittu jos tulisi taistella vittu 5 minuutin aikasakkoa vastaan vittu. Hävisin 1000 siihen vittu aika. Mulla oli alle kilometri vittu siihen vittu paikalle vittu hävisin. Mutta tehtävä suoritettu ja siitä huomenna vittu kasinotehtäviin. Kun näet tän videon, mä tein tän eilen. Niin, että vähän onkin loistava tehdä se kasinon ryöstöretkelle huomenna. Se on moro. Juu, tässä vaan mennään. Syön nytten ja en tiedä milloin mä pleikkari silti niin, että kaikki hyvin. Yritin tehdä Tatun kanssa, mutta ei tullut mitään. Juu, moi. Auta siellä, Miika, tänne nyt! Älä tee mitään. Okei, kulta, tossa. Kuuntele No! Miika odota! Miika!